kotiin joskus 1-2 aikaa yöllä. Kello on nyt 10:10. Mä oon tähän mennessä nyt syön aamupalan, pessyhampaat, naaman ja tällaista. Et nyt mä sitten tänään ohjaamassa ei ole mitään sen ihmeellisempää muuta kuin ehkä vähän pakkailua, kun me ollaan muuttamassa tässä kuun lopussa tai sitten ensi kuun alussa. Mä en tiedä, koska päästään muuttaa, mutta kumminkin uuteen kämppään muutetaan. Ja sitten mun pitäisi pestä pyykkiä. Ehkä vähän siivota, siistiä muutenkin, tai no en mä tiedä. Kun meillä on kämppä vähän sekainen, koska meillä on kaikki nuo muuttotavarat tuolla. Mutta ainakin tänään pestään pyykkiä ja sitten ehkä käydään jossain. Sitten on meidän illalla salille. Et nyt on tosiaan elokuun, olisiko 20. päivä. Ja meillä alkaa vuokrasopimus 1.9. Että kyllä tässä vähän aikaa vielä on, mutta me aletaan pikkuhiljaa pakkailemaan tavaroita. Näyttää teille, mitä kaikkea me löydettiin Ikeasta. Mä vaihdan kameraa ihan just, mutta näette kohta, mitä me ostettiin. Ostettiin tämmönen vaaterekki, ihan perus, tommonen. Tosta mä varmaan kuvaan tälleen. Eli tosta näkyy se merkki. Ihan tämmönen perusvaaterekki. Ja me nyt päätettiin, että me kasataan tää vasta uudessa kämpässä, kun se on helpompi muuttaa sit sillä lailla. Sitten ostin jotenkin Ikea-kassi, että me saadaan kaikki tavarat mukaan. Mä nyt vähän siirryn tänne päin. Meillä on oikeasti ihan kauhean sekasta. Tossa on laatikoita ja takkeja, kun me otettiin pois meidän toi naulakko, mutta aloitetaan sitä. Me ostettiin tämmönen, mikä merkki tää, mikä nimi tää on? Joku vääräs yöpöydän lamppu, tai siis yölamppu, tämmönen ihan perusvalkoinen ja tuolla sit ohjeet ja tossa on jalat tähän ja se oli aika jännä, se oli semmonen erikoinen, se ei ollut niinku perinteinen lamppu, vaan semmonen jännämpi. Tästä on ehkä pitkä tämmönen klippi, mutta ei voi mitään. Sitten me ostettiin tämmösiä imukuppinaulakoit, mitkä voi liimata ihan niinku, siis kylpyhuoneen seinää. Meinasin sanoa kattoo kylpyhuoneen seinää. Ajattelin näitä, tai ostettiin noita kylpyhuoneeseen, tai siis vessaan. Mä käytän sanan kylpyhuone, en minä ainakaan. Vessaharja. Niinkin jännittävä kuin musta vessaharja. Koska täällä on, kyllä meillä on nytkin vessaharja, mutta se on semmonen, että se jää tänne, koska se oli täällä silloin, kun me muutettiin tänne, niin me jäi sitten tänne. Sitten mä ostin tämmösiä, näin on periaatteessa muuttaa varten, mutta niinku tämmösiä muomikippoja. Sitä varten, että joskus, jos mulla on pitkä työpäivä, tai sit mulla alkaa työharjoittelu, niin sitten saa just lounasta tai ihan mitä tahansa pistettyä. Että ruokaa varten semmonen. Sitten me ostettiin Tatun pikkusiskolle tuparilahjaksi mikä tää on mittasarja. Ostettiin tämmönen, tää on, tässä ei näy nimeä, mutta tuossa näkyy jotain. Jos haluatte tietää, jos sit saa mitään selvää. Hui. Sitten mä ostettiin tämmönen valokuvakehys. Meillä on tuolla tommonen meidän valokuva tuolla. Niin siihen me ostettiin tämmönen. Ai vitsi, mä löin itteni jalkaa sillä. Tämmönen 13x18 senttinen valokuvakehys. Se menee varmaan sitten makuuhuoneeseen. Ostettiin tohon vaaterekkiin varten lisää henkareita. Tossa näkyy viivakoodia, että siltä mitä tuotenumero varmaan. Mut näitä on tässä YKK, VQC 890, olisiko 10. Tämmösiä perusmustia, tämmösiä muovisia. Ei ollut kauhean kalliit, mä en muista mitä ne maksoi, en mä... Euro 50 oisko ollut. Ne on niinku, noin, oisko se euro 50, ois varmaan. Sitten ostettiin leikkuulauta. Tässä on vissiin 2, koska tässä on niinku turkoosi. Ja sitten on ilmeisesti harmaa, että tässä on niinku, millä mä saisin näkymään. Et onkohan tässä 2? En tiedä, ehkä on 2, ehkä 1, mutta kumminkin leikkuulauta. Ostettiin, tuossa on tuotenumero, jos kiinnostaa. Tää oli ihan törkeä haave, mitä
Mä en tästä vielä, että mitä maksaa. Otetaan 3 minuutin klippiä, ei voi mitään. En löydä. No kumminkin. Ei ollut pahinta. Sitten ostettiin tämmönen toi päiväpeitto. Valkoinen päiväpeitto. Parisängyn. Toi on... Se näkyy tuotennumeroa, jos haluatte katsoa. En tiedä kiinnostaako se auttaako se mitä tuotenumero. Muistikohta, mutta siis tommonelle ostettiin kanssa. Mut nyt tässä oli kaikki Ikean tavarat. Tosiaan 64 € meni yhteensä näihin. Joo. 63 sunnuntain ruoka. Me tehtiin salaattia. Mihin se meni? Tuohon salaattiin. Sitten meillä on erilaisia, mitä voi itse pistää salaattiin. Ja semmonen ruoka on tänään sunnuntaina meillä. Tai siis tulin nyt salilta, mä menen tänne, kun täällä on hyvä valo. Wow. Olisiko nyt? Olis. Tulin äsken salilta, mä olin siellä noin tunnin, mentiin 6:30 ja kello on 7:45. Ja mä oon kotona, että me lopetettiin joskus 7:30, tai siis oltiin valmiita 7:30. Seuraavaksi mä ajattelin mennä suihkuun, sit mä ajattelin vähän katsoa YouTube-videoita ja tehdä iltapalaa. Mä muuten tänään tehtiin mä tein kaurakeksiä tänään. Niitä oli jäljellä semmonen 5-6, kun mä lähdin salille. Enää 3. Ja sit tässä on vielä, kun olin ihan mahtanut kaikki taikina samalla pellille, niin pistin sit tuohon vielä lisää ekstraa. Mut tosiaan nyt mä oon salita kotona. Menen suihkuun. Mä koitin selvittää, että millä mä saan ladattua nämä mun videoklipit koneelle, koska se taas heti kun mä yhdistettiin se kännykän koneeseen ja alan niinku siirtää tiedossa, niin se siirtää ehkä 1 tai 2 klippiä ja sit se niinku sanoo, että ei vastaa se ohjelma ja sit mä se lisätty tietokone menee jumiin, et senkin mä koitan selvittää tänään vielä, mut nyt mä menen suihkuun. Mun erittäin kauniista ulkomuodossa nyt, mutta mä yritän nyt lisätä näitä videoita tänne koneelle. Mä en ole vielä niin koittanut kertaakaan, kun mä ajattelin, että videon nyt eka. Ja sit mä koitan sen, että jos se nyt ei mene, niin mä en sit tiedä, koska mä saatan ladattua teille. Ja sit mä mietin, että kun en mä oikein tiedä, kun tämmönen vlogi, niin mun pitäisi keksiä joku toinen nimi tälle, kun toi A Day in My Life, koska mulla on nyt ollut 2 videoa A Day in My Life. Mutta jos mä pistäisin jotain just niinku, esim. Tästä videosta Ikea, niinku sanoja siihen videon nimeksi, eikä vaan niinku, että A Day in My Life. No nyt tää väittää, että täällä ei ole mitään täällä mun koneella, niin ihan hetki siis nyt, mutta mä nyt koitan selvittää tämän asian niin, mä kirjoitan blogia tässä samalla tai yritän kirjoittaa, että jos haluatte mennä lukemaan, mä kirjoitan sitä englanniksi, koska mä olen kertonutkin, tai siellä kerron, että mä kirjoitan englanniksi sen takia, koska mä haluan kehittyä siinä kielessä, ja silleen kun ei mene koulussa oikeasti, kun mä oon aina hyvä englannissa, mutta nyt kun mä opitan tätä liiketaloutta, niin kun opiskelen, niin ei meillä ole siellä muuta, kun meillä oli kaksi kurssia englantia. Meillä oli asiakaspalvelu englanti ja taloushallinnon englanti, ja nyt meillä ei ole enkkuu lainkaan, niin mun on pakko pitää yllä jotenkin sitä mun kielitaitoa. Niin mä sen takia ajattelin aloittaa englanninkielisen blogin, mutta mä linkkaan sen alas. Ja toivottavasti tykkäsit tästä videosta ja toivotaan, että mä saatan ladattua silleen fiksusti tuonne YouTubeen. Moikka!